Seppo, otat sen vielä? Vieläkö mä kartuun? Ei kato, kun mun pitää lähteä tästä kömpiä alaikäiselle. Höpö. Iltaa se on vielä paska. Ja meidän No millekäs me kippistetään? Ystävyydellä. Alaikäiselle. Sä olet Ismo hieno kaveri. Ei kun Jarkko, sinä olet. Homo. Mies. Ja Seppo kanssa. Joo, me ollaan kaikki. Ei kun mun täytyy lähteä alaikäiselle. Sä nyt et lähde minnekään, kun ajattele nyt mitä se mies. Ajattele, jos sä törmäät kuussa. Ai niin. Mille kilistetään? Asukastoimikunnalle. Lasselle. Ei, sä olet ihmeellinen mies. Tollanen salaviisas kulmakauppias, jolla on ratkaisut joka ongelma. Mä olen ylpeä siitä, että mun poikani on tutustunut suhun. Sä Jarkko oot kasvattanut hienompaa. Mutta munkin on tehtävä sulle yksi tunnustus. Anna palaa. Vaikka sen jälkeen sä ehkä ajatteletkin musta pikkasen eri tavalla. Sitäkin paremmalla syyllä. Seppo seurustelee nykyään mun kanssa. Älä! Kyllä! Mitä sä siihen sanot? Että onneksi olkoon. Teille molemmille. Seppo ansaitsee juuri tollasen kunnon miehen. Rakkaudella. Mutta tällä miehellä on huomenna kyllä paska. Lyhdyssä! Mä nimittäin tykkään siitä, kun Seppo on ollut vähän helvetissä. Mä en tiennytkään, että Helena on tiukka näissä asioissa. Kyllä on! Mutta ei se silti tarvii nähdä Seppoa paskassa. Hyvä, että Seppo on humalassa kotiin. Huomenna Sepon täytyy kummin raiskata Helena. Hei, mites me autetaan miestä mäessä? Mä keksin. Sepolla ei hätäpäivää, jos Helena ei tunnista sitä. Tunnista? Miten me se naamioidaan? Mä luulen, että mulla on idea siihen.